on 24 vuotta, kohta 25 vuotta ja työskentelen toimintaterapeuttina sairaalassa ja asun tällä hetkellä Helsingissä. Ennen alfakurssiani en kauheasti ajatellut uskoon liittyviä asioita. Tuntuu, että elämä pyöri aika paljon vaan sen kavereiden ja poikaystävien ja perheen ja ihan sen normaali arjen ympärillä. Lähdin alfakurssille vuonna 2007 silloin tammikuussa ja vuoden 2006 joulukuussa kävin alfakurssin päätösjuhlassa ja siellä oli se luento, että kristinusko tylsää valhetta ja merkityksetöntä ja silloin vähän heräsi niinku kysymyksiä, että voisi olla mielenkiintoinen lähteä tälle kurssille ja kuulin alfakurssilta mun äidiltä, että hän oli käynyt alfakurssin aikaisemmin ja sitä kautta meni sitten sinne päätösjuhlaan niinku vähän ensi alkuun äidin mieliksi. Alfakurssissa oli tosi hienoa ne ryhmäkeskustelut. Meilläkin oli iso ryhmä ja paljon erilaisia ihmisiä ja erilaisista taustoista. Ja ikähaitari oli myöskin aika laaja. Ja oli tosi mielenkiintoiset luennot ja ihan saada sitä perustietoa siitä kristiuskosta. Ja mulle myös merkittävää oli jotenkin se, että saada sitä ihan historiaan perustuvaa faktaa jo niillä ensimmäisillä luennoilla. Ja tosiaan tuntui, että ryhmältä sai niin kuin paljon tukea siinä prosessin aikana ja oli mukava käydä heidän kanssa keskusteluja. Mulle alfakurssin aikana merkityksellisintä oli varmasti se pyhä henki viikonloppu. Että siellä niin kuin ensimmäistä kertaa tunsin sen Jumalan läsnäolon ja vahvaa niin kuin kutsua tulla lähemmäs Jumalaa. Ja siellä viikonlopun aikana tein sen oman uskonratkaisun ja oli todella koskettavaa. Alfa-viikonlopun jälkeen alkoi pikkuhiljaa niinku semmoisia muutoksia tapahtumaan omassa elämässä, että tietyt asiat ei enää tuntunutkaan hyvältä, esimerkiksi baarissa käynti ja alkoholijuominen ja kiroilu jäi pois ja vaikka ne oli itselle siihen aikaan semmoisia tärkeitä asioita, mitä teki ystävien kanssa ja vietti aikaa, mutta se tuntui jotenkin luonnolliselta sitten, että ne vaan jäi pois. Jos ajatellaan aikaa niin kuin alfakurssille lähdöstä niin kuin tähän hetkeen, niin siitä on useampi vuosi aikaa ja niiden vuosien aikana on tapahtunut valtavan paljon omassa elämässä asioita ja on saanut kasvaa uskossa ja on kokenut vahvaa Jumalan johdatusta myös ja saanut apua vaikeissa elämäntilanteissa. Ja alfakurssin jälkeen jäin alfa-tiimiin ja olin ryhmässä apuohjaajana ja myöskin musiikkitiimissä laulajana. Ja tuntuu, että sen alfakurssin jälkeen se tiimi oli pitkään niin kuin tosi tärkeä osa sitä omaa elämää ja kasvua siinä niin kuin uskon tiellä. Ihan se uskoon tulo siellä alfakurssilla oli niin kuin iso asia siihen, että mä opin pikkuhiljaa tuntemaan itseäni paremmin ja vaan se tieto siitä, että ei tarvitse niin kuin pärjätä elämässä yksin, että on aina se tukipilari, kehen voi luottaa ja se pohja, minkä alfakurssilta on saanut, niin se on kantanut pitkälle. Suosittelen alfakurssille lähtöä, että siellä saat olla
oma itsesi ja esittää kysymyksiä ja mitkään kysymykset ei ole siellä tyhmiä, että ehdottomasti mielenkiintoinen kurssi, josta jää varmasti paljon käteen.